elää jotain tavallista. Sä tiedät itekin, sun aika täällä on rajallista. Kaikilla täällä on ongelmia muitakin kuin rahallista. Siks nää rauhoittavat pajarista. On asioita mihin aina ei voi vaikuttaa, mut läski kyllä pystyy aina laihduttaa. Ei opi jos ei ikin opi, ei auta itke kun mä painan susta 100 ohi. Sun pitää löytää moti, sä elät täällä vaan ittesi varten. Miten pystyt lepää ilman et sun loppakos painet? Sä vaan itket ja vimmut, mitä vittua sä valitat. Sun tuonut tähän pisteeseen sun omat valinnat, joten nouse vittu sielt sängystä. Closea se diili, lähde vetää päädyt. Äläkä please nyt ala änkyyttää, että sun mijas löytyy joku toisen sängystä.